Ilmastonmuutos on hyvin merkittävä haaste kaikille sijoittajille. On tässä vaiheessa aika lailla selvää, että ilmastonmuutoksen takia tai ilmastonmuutos tulee muuttamaan hyvin radikaalisti sitä tapaa, jolla sijoitusvarallisuutta hoidetaan ja miten salkkuja hoidetaan. Että siinä on oikeastaan pari eri vaihtoehtoa vielä. Toinen on se, että me saadaan kansainvälisillä sopimuksilla ja regulaatiolla ja muilla vastaavilla toimenpiteillä niin saadaan hiilidioksidipäästöt aisoihin, joka tarkoittaa sitä, että sellaiset tietyt bisnesmallit kuolee ja tietyt yritykset kärsii siitä huomattavasti enemmän kuin toiset. Toinen vaihtoehto on, että tämmöiset ihan niin kuin fysiikan lait rupeaa toimimaan ja ilmasto fyysisesti muuttuu niin paljon, että sellaiset yritykset tai sellaiset varat, joita ihmisillä erityyppisillä sijoittajilla on sijoitussalkuissaan, niin kuin esimerkiksi kiinteistöjä tai maanviljelysmaat tai metsiä tai jotakin tämmöisiä muita, niin niiden arvo tulee heilahtelemaan. Joka tapauksessa meillä on vähän niin kuin valinnan paikka, mutta joka tapauksessa ilmastonmuutos tulee hyvin radikaalisti muuttaa sitä tapaa, jolla sijoitetaan seuraavia jopa vuosia, ei pelkästään vuosikymmenten, vaan seuraavia vuosia aikana. Esimerkiksi kivihiilen käyttö sähköntuotannon välineenä niin on nyt viimeisten vuoden aikana niin kyllä vähentynyt, ajautunut paljon alemmas kuin mitä ehkä vielä 10 vuotta sitten uskottiin. Että silloin, ja samalla tavalla tämmöiset niin uusintavan energialähteiden eri muodot on kasvanut paljon nopeammin kuin mitä aikaisemmin uskottiin. Että joskus 90-luvun puolessa välissä niin kuin esimerkiksi kansainvälisen energiajärjestöjen ennusteet oli, että me saadaan aurinkopaneeleita ehkä joku 20 gigawattia. Jotkut tämmöiset kaikista positiivisimmat arviot aurinkopaneeleiden käytön kasvusta oli ehkä, puhuttiin jostakin 50, ehkä 100 gigawattista vuoteen 2020 mennessä. 2015 niitä asennettiin 250 gigawattia ja sitä ei kyllä kukaan nähnyt 90-luvun puolessa välissä eikä 90-luvun lopussa. Että ne on ihan selkeästi semmoisia niin kuin isoja aloja. Ja ihan samalla tavalla sitten se niin kuin aurinkopaneeleiden sijaan niin kivihiilen käyttö sähköntuotannon väline on ajatunut alas. Nyt on viimeisen muutaman vuoden aikana niin niin kuin esimerkiksi Amerikassa on mennyt useampia kivihiilikaivoksia ihan konkurssiin sen takia, että kysyntä ei vaan ole läheskään niin paljon kuin mitä ehkä 10 vuotta sitten. Mä luulisin, että tämä niin kuin ilmastonmuutoksen ilmiönä, ja varsinkin niin sijoittajista päin katsottuna, siihen liittyy niin paljon erilaisia asioita. Se polveilee niin erityyppisesti. Ja se on oikeastaan niin kuin ehkä ainoa, mitä voi sanoa varmaksi, että varmasti jokaisella isolla yrityksellä niin ilmastonmuutos tulee jollakin tavalla vaikuttaa niiden strategiaan. Että se nyt riippuu siitä, että jos ne myy kuluttajatuotteita, niin kuluttajakäytös tulee varmaan muuttumaan. Jos ne omistaa kiinteistöjä, niin niiden kiinteistöjen arvo ja käyttö tulee muuttumaan. Jos ne omistaa vaikka kaivoksia, niin niiden raaka-aineiden hinnat tulee muuttumaan. Jos ne ostaa maataloushyödykkeitä, esimerkiksi ruokaa, niin se tulee jollakin tavalla muuttumaan. Että se on ihan varmaan, että tilanne tulee muuttumaan, mutta miten? Se on se vaikea juttu. Se tulee olemaan hyvin yksilöllistä ja se tulee tapahtumaan pikkuhiljaa joissain tapauksissa, hyvin nopeasti joissain toisessa tapauksessa, mutta se mikä on varmaan on muutos, se millä tavalla se muuttuu, niin se on sitten jo kristallipallo. Vastuullinen sijoittaminen kaikessa yksinkertaisuudessaan tarkoittaa sitä, että ympäristöön, yhteiskuntaan, sosiaaliseen vastuuseen ja hallintotapaan liittyviä asioita otetaan huomioon sijoituspäätöksiä tehdessä. Tämä näkyy hirveän erilaisilla tavoilla, vähän riippuu sijoittajasta, että joillekin jonkin tyyppisille sijoittajille, esimerkiksi pienille suomalaisille piensijoittajille, niin se saattaa näkyä eri tavalla kuin sitten vaikka niin kuin isoille instituutioille tai isoille kansainvälisille varainhoitotaloille, niin se muoto vähän muuttuu, asioita painotetaan eri tavalla ja niin edespäin pois. Ilmastonmuutos on yksi isoimpia vastuullisen sijoittamisen sisällä pyöriviä asioita. Niin kuin on tullut todettua, niin ilmastonmuutos on yksi suurimpia haasteita, mitä seuraavien 10 vuosien aikana, suurimpia ympäristöön liittyviä haasteita, mikä 10 vuosien aikana tulee materialisoitumaan. Ja se tulee ihan varmasti muuttaa tapaa, jolla yleensä sijoitetaan. Ja vastuullinen sijoittaminen ja vastuullisen sijoittamisen toimintatavat tulee varmasti olemaan se yksi semmoinen ehkä yläkäsite, jonka alla ilmastonmuutosta sitten sijoittajatkin taklaa. Se on hyvä kysymys. Se miten se ennen näkyy, jos lähtee siitä, että puhutaan vielä ehkä 5 tai 10 vuotta sitten, niin se ilmastonmuutosta, niin kuin ylipäänsäkin, mä luulen, että rahoitusalalla siihen suhtauduttiin
samalla tavalla skeptisesti kuin ehkä poliittisessa päätöksenteossa tai jossakin muussa. Että oli ehkä pieni joukko semmoisia pioneereja, jotka uskovat jo 10, 15, 20 vuotta sitten, että tässä on jotakin sellaista, mikä tulee niin kuin radikaalisti muuttamaan sijoitusympäristöä. Siinä missä suuri osa rahoitusmarkkinasta oli skeptinen. Se mitä tapahtuu nyt, tai se mitä on viimeisen 10 vuoden aikana tapahtunut, että ollaan tullut siihen pisteeseen, että mä uskon, että sitä niin kuin skeptisyyttä ei enää ole. Että nyt mä uskon se, että kriittinen massa sijoittaja uskoo ja ymmärtää sen, että ilmastonmuutos vaikuttaa sijoittamiseen paljon. Että semmoinen niin kuin hyväksyntä siitä, että tämä tulee muuttamaan minunkin bisneksiäni, on sellainen konsensus on ehkä saapunut. Ja se mitä tulee seuraavan 10 vuoden aikana tapahtuu on se, että kun ollaan päässyt tästä pisteestä, että ollaan skeptisyydestä siirrytty semmoiseen niin kuin hyväksyntään, että jotakin tapahtuu, niin seuraavan 10 vuoden aikana tulee sitten tapahtuu sellainen ilmiö, että erityyppiset sijoittajat tulee tekemään työkaluja omiin tarpeisiinsa ja tulee muokkaamaan niitä omia salkkuja. Jokainen reagoi siihen omalla tavallaan. Ja jotkut aggressiivisemmin, jotkut vähemmän aggressiivisemmin, mutta joka tapauksessa kyllä sijoittajat, se tavallaan se ilmastonmuutoksen tekeminen konkretisoituu. Että ehkä se voisi summata sillä tavalla, että 10 vuotta sitten keskusteltiin siitä, että kannattaako tälle tehdä jotain. Nyt keskustellaan siitä, että no mitäs tälle nyt pitäisi tehdä, kun kuitenkin jotakin tehdään jossain vaiheessa. Hiilikupla. Hiilikuplalla tarkoitetaan sitä, että tällä hetkellä isojen energiayhtiöiden taseessa on fossiilisten polttoaineiden reservejä, joille markkina hinnoittelee tietyn arvon. Eli tällä hetkellä, kun öljy-yhtiöiden osakkeita, kun niillä käydään kauppaan, niitä myydään, eikä pelkästään öljy, mutta energiayhtiöiden osakkeilla, kun niitä ostetaan ja myydään, niin niille reserveille oletetaan, että ne on tietyn arvoisia. Nyt jos tämä ilmastonmuutos halutaan saada aikoihin ja halutaan päästä siihen niin kuin 1,5–2 asteeseen, niin se tarkoittaa sitä, että niitä reservejä, joita markkinat tällä hetkellä hinnoittelee, niin niitä ei voida käyttää. Ja sitten jos niitä ei voida, vaikka lainsäädännön toimesta ei voi käyttää, niin se tarkoittaa sitä, että ne on niille yrityksille, jotka ne taseissa tällä hetkellä on, niin ne on arvottomia. Ja hiilikuplalla tarkoitetaan vaan sitä, että tällä hetkellä markkina tuntuu ylihinnoittelevan öljy-yhtiöiden reservejä. Sijoittajilla on useampia vaihtoehtoja, mitä ilmastonmuutoksen suhteen tulee tehdä, ja sijoittajien se tavallaan konteksti. Yksityiset sijoittajat suhtautuu ilmastonmuutokseen varmasti eri tavalla kuin isot instituutioilliset sijoittajat, ja vähän riippuu siitä, että puhutaanko pohjoismaisista vai maailmanlaajuisista sijoittajista. Kaikilla on omat tapansa ja tulee olemaan pikkusen erilaiset tavat, mutta sijoitussalkkujen hiilijalanjälkeä ja hiilitasapainoa pystytään mittaamaan aika tarkasti jo nykyään. Jolloin se niin kuin yleensä ottaa ensimmäinen askel sijoittajalle on yrittää hahmottaa, että kuinka hiiliraskas tai hiilikevyt se mun sijoitussalkkuni on. Siihen on olemassa työkaluja ja ne on aika lailla jo saatavillakin ja sitä kautta pystyy hahmottamaan, että minkälainen riski tässä salkussa on. Sen jälkeen kun se on hahmotettu, että kuinka iso se riski on, niin sitten sen salkun sisällä pystyy tekemään kaikenlaisia. Sitä pystyy esimerkiksi optimoimaan, joka tarkoittaa suomen kielellä sitä, että hiiliraskaita yrityksiä myydään ja hiilikevyitä yrityksiä ostetaan, jolloin tavallaan se salkun sisältö muuttuu hiiliraskaammasta hiilikevyemmäksi. Sijoittajilla on yleensä aika suora keskusteluyhteys myös yritysten johtoon. Mm-hmm. Että nyt kun maailma muuttuu vähän hiilisemmäksi, niin se tarkoittaa aika monelle kansainväliselle ja isolle yritykselle sitä, että energialähteenä käytetään esimerkiksi vähän hiilisempiä uusiutuvia energialähteitä. Ja yleensä sijoittajat, joilla on hyvä keskusteluyhteys firman johtoon, niin ne pystyy omalla tavalla käymään semmoista, puhutaan ehkä vuoropuhelusta tai vuorovaikutuksesta siitä, että se sijoittaja pystyy omasta puolestaan viestimään sille yritykselle, että minä teidän sijoittajana ja laillisena omistajana oletan, että te ohjaatte esimerkiksi sijoitettuja pääomia vähän hiiliseen energialähteeseen. Sitä tehdään aika paljon. Yksi tämmöisistä ehkä aggressiivisimmista keinoista isolle sijoittajille hiilikuplan hallitsemiseen on tämä divestointi. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että ne vaan yksinkertaisesti tunnistetaan salkuista sellaisia esimerkiksi kivihiilikaivoksia tai fossiilisia polttoaineiden mukana olevia yrityksiä, jotka sitten myydään. Kyllä tämmöisenä insinöörinä ja jonkun verran teknouskovaisena niin olen suhteellisen luottavainen, että tämmöinen niin kuin
teknologiat ilmastonmuutoksen hallitsemiseen on jo olemassa. Semmoinen motiivi käyttää näitä teknologioita ja tavallaan se, miten markkina reagoi näihin uusiin teknologioihin ja millä tavalla niitä omaksuu, niin se kyllä antaa tietynlaista uskoa tulevaisuuteen. Ja ihmiskunnalla on semmoinen niin hämmästyttävä kyky innovoida itsensä pois pulasta niin edespäin pois. Mut kyllä samaan aikaan niin kyllä tässä alkaa olemaan kiire. Näitä asioista on kuitenkin, tämä on niin kuin tavallaan tieteellisenä faktana tunnettu jo kymmeniä vuosia. Ja samaan aikaan näitä kansainvälisiä keskusteluja on käyty kymmeniä vuosia ja kyllä se on ollut hidasta etenemistä ja mä luulen, että semmoiselle vastuullisille sijoittajille niin on ehkä kuitenkin edullisempaa se, että tämmöinen niin kuin voimakkaat kansainväliset standardit ja järjestelmät saisi ilmastonmuutoksen ja hiilidioksidipäästöt aisoihin sillä tietyllä tavalla kontrolloidusti ja järjestelmällisesti ja ennustettavasti ja uskottavasti kuin sitten se toinen vaihtoehto, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että me ei saada ilmastonmuutosta hallintaan. Fysiikan lakien mukaan ilmasto muuttuu ja sitten sijoittajat joutuu siihen reagoimaan liian vähän, liian myöhään ja se ei kyllä ole meidän kenenkään etu. Et kyllä, onko meillä toivoa? On, mutta ei sitä kymmeniä vuosia tästä eteenpäin. Ei ole. Suuret kiitokset haastattelusta. Kiitos.